Meillä on täysin keskitetty henkilöstöhallinto. Tosiaan toimipaikkoja on 3 tai itse asiassa 5kin, kun nämä kesätoiminnot otetaan mukaan. Ja taas näitä kesäpaikkoja lukuun ottamatta, niin mä teen itsevaltaisesti työvuorolistat kaikkiin taloihin 3 toimipisteeseen. Ja tähän järjestelyyn on oikeastaan päädytty sen takia, että niin kuin valitettavan usein tällä meidän ravintola-alalla, niin osa-aikaisia työntekijöitä on paljon. Ja ihan tietysti sopimusteknisestikin meillä on velvollisuus tarjota lisätöitä ensin ihmisille, jotka eivät ole täystyöllistettyjä. Ja jos jokainen päällikkö jokaisessa talossa itse sitten väsäisi ja soittelisi ihmiset läpi, niin se olisi aikamoinen rumba. Ja toisaalta tämä on havaittu meillä huomattavasti tehokkaammaksi tavaksi toimia. Eli kun yksi ihminen tekee ja näkee kokonaisuuden, niin mä käytän siihen 2 viikon välein ehkä 3 tuntia aikaa versus, että siihen käyttäisi 4 ihmistä 2 viikon välein. Jokainen tahollaan 3 tuntia. Eli sitä on haettu sitä tehokkuutta totta kai siinä. Resurssit on rajallisia. Ja tässä toi Maraplan on ihan, voi varmaan sanoa kullanarvoinen, että ei tästä tulisi yhtään mitään ilman sitä. Mä oon aikanaan silloin, kun taloon tulin 2007 itse töihin, niin työvuorolistat tein sellaisella itse väsätyllä Excel-taulukolla. Kyllä se vähän tunteja jo yhteen laski ja muuta, mutta kaikki tämä muu JP-päivien seurannat ja mitä ikinä työehtosopimukseen liittyy, niin jossain kohtaa oli pakko nostaa kädet pystyyn. Meitä on tällä hetkellä ympärivuotisesti sellainen ehkä 15-17, jossa toki osa-aikaiset mukana. Kesällä mennään tuonne 20-25 työntekijään. Eli sieltä palettia kun yrittää pyörittää ja muistaa kaikkien kaikki asiat, niin ei siitä mitään tule. Kyllä siinä tarvitaan tehokkaita järjestelmiä. No, mun mielestä ne on hirveän hyvät, että mulla on hyvin harvoin, että 1 vapaa, että pitkiä vapaita tai 2 vähintään. Niissä on joustoa, että joskus voi lähteä aikaisemmin, joskus päivä vähän venähtää, että joustoa molemmin puolin.